Nimi Teemu Rannikko. Pelipaikka takamies, varmaan pelijohtajaksi. Moni ainakin nimennyt, että yritän järjestää tätä peliä ja tehdä itsesi vähän pinnoin samassa. Kengän koko on 45-46 riippuen vähän kengästä. Tanssikenkä vähän pienempi, niin liikkuu paremmin. Mä oon turkulaisjuurista todella ylpeä ja siitä saanut aika paljon kuulla. Ihan missä on ollut, on se sitten ollut maajoukkue tai täällä Pohjois-Karjalassa tai missä vaan, niin kyllä se Turun murre tulee läpi ja aina löytyy kaikki vitsejä turkulaisista, mutta erittäin ylpeä turkulainen. Parhaat saavutukset varmaan, no ekana tulee mieleen se miesten maajoukkueeseen pääseminen vuonna 1997, oli 17-vuotias ja se on varmaan se, mikä on niin kuin päällimmäisenä mielessä. Sitten toinen sellainen oli sitten 2000, kun kirjoitin ammattilaissopimuksen, niin se tulee ainakin nopeasti mieleen, oli iso juttu mulle. Ja tietenkin Suomen mestaruus, Slovenian mestaruus, Venäjän Cupin mestaruus, MM-kisoissa pelaaminen, EM-kisoissa pelaaminen, paljon hienoja hetkiä, että ei varmaan niinku semmoista yksittäistä pelisuoritusta tai yhtä peliä, niin ei tule mieleen. Paljon hyviä pelejä, mutta kyllä se aina ollut niinku joukkueena mennyt ja kun joukkue on voittanut iso juttu, niin se on ollut se päällimmäinen asia. Katajan viime vuoden puoliväliä selviytyminen on varmaan jätetty aika kauas jo, että kyllä se yritettiin mahdollisimman nopeasti unohtaa, että totta kai se oli seuralle ja pelaajille ja valmennuksessa kova pettymys. Ja toisaalta käännetty se siitä, että nyt saadaan siitä toivottavasti lisää energiaa tähän vuoteen. Ja jotenkin itsellä se päällimmäisenä, että urheilu näytti siinä niin kuin parhaat puolensa, että sillä hetkellä parempi joukkue meni jatkoon ja kunnia siitä Nokialle, että he ansaitsi sen paikan enemmän kuin me. En sitä sano, että en olisi tyytyväisempi, jos me oltaisiin menty jatkoon, mutta sen takia tätä peliä on saanut pelata monta kymmentä vuotta jo oikeastaan, että tällaisia asioita voi tapahtua. Oudon tapahtuma koripallokentällä, niin mä en tiedä, voiko sitä oudoksi sanoa, kun ekana vuonna Italiassa niin vastustajafanit alkoi kivittämään meidän bussia ja kolahti sen mun ikkunaan, niin kyllä se ainakin siinä vaiheessa nuoren suomalaispojalla oli aika outo kokemus, että tällaistakin tämä voi olla. Lempinimi Taikuri, niin se taitaa tulla jostain, olisiko 97-98 Turun aikoina taisin pelata hyvän playoff-pelin ja olikohan Ilta-Sanomat tai Ilta-Lehti kirjoitti Teemu Taikuri Rannikko. Siinä tein jotain siinä pelissä, jotain ihmeellistä, en todellakaan muista mikä se oli. Ja siitä jäänyt. Ehkä vähän aikaa oli pois käytössä, mutta sitten taas nyt kun tullut Suomeen takaisin, niin ihmiset on alkanut sitä käyttämään. Et taikuutta en osaa tehdä, että lapsi riittää se, kun heittää palloa tonne, niin kääntyy pää ja sitten pistään pallo tonne, niin ne on kyllä ihmeessä, että iskä teki taikuutta. Mutta kentällä ehkä enemmän se johtaa varmaan siitä, että jokunen hyvä syöttö tullut ja näyttää, että ne olisi niinku vaikeampia, mitä ne oikeasti on. Mutta ollaan nyt tyytyväisiä, että on joku lempinimi ainakin saatu ura-aikaan.